Tällä videolla katsotaan sitten, mitä opettaja tekee sen jälkeen, kun opiskelija on päättänyt abittikokeen. Tervetuloa tähän pikkukoulutukseen ja minun nimi on Pepe Palovaara. Olen Kasion kouluttajana. Kun opiskelijat ovat päättäneet kokeen täällä abitissa, niin palvelinkoneella näkyy sitten lopettamisajankohta ja oppilaan nimi. Ja kun kaikki opiskelijat on päättäneet kokeen tai sitten koe on kehotettu lopettamaan tiettyyn kellonlyömään, niin opettaja siirtyy täältä koesuoritusten siirto ja valvojan näytön salasanalinkistä näkymään, jossa on mahdollisuus siirtää koesuoritukset USB-tikulle. Klikkaamalla tätä selataan kohdetikku ja tallennetaan koe sinne painamalla OK. Tämän jälkeen siirtotikku voi irrottaa tietokoneesta ja opettaja voi päättää tämän kokeen. Ja sitten siirtää kokeet tällä USB-tikulla esimerkiksi omalle työläppärilleen ja jatkaa kokeiden korjausta sieltä.